Hei Pati Rallaa, se olisi Tupeke jo taas täällä ihan itse ja missä keke luuraa. Jokimaalla ja Romuralli ja tänne kattelee, täällä on taas paljon autoja ja tuttuja tiimejä. Moro moro! Täällä on paljon hienoja laitteita. Morjesta! Piti hienoja autoja tulla heti kuvaa vielä ennen kuin ne menee vielä hienommaksi. Joo. Katella täällä tota, millä autolla se Jussi on. Moro, siellähän se Jussi on ihan itse, mitä itse isäntä. Ei mitään sillä. Siinähän toi mun auto on edelleenkin niin. Malmin jämällä, niin eihän siinä mitään. No sehän on kuusi. Moro. Moro. Eihän kuskin vetoakseli ja raidetanko vaan vaihdoin, niin sun muut kun sai varaosat sun muuta, niin... Joo. Niin nythän se auto pelittää eikä mitään. Renkaat on tietty vähän linkussa. No ehkä aurauskulmat voi olla vähän, että ne säädetään vielä tuossa laaserilla katsotaan. Jotain voi olla semmoista. Joo. Ei mitään. Missä toi Reija on? Reija on tuolla reunassa, niin se on siinä. Mä menen kattoon. Juu, selvä. Juu, ei mitään. Niin. Mä kierrän tässä vähän autoa, mutta juttelen Jussin kanssa vielä. Niin, täällä on hienoja pelejä. Terve. Piti tulla kuvaan nää ensin. Joo. Aina kiva käydä kattoo ja kuvailee tänne YouTubeen ja TikTokkiin. On kyllä täällä ainakin tapahtunut. Oh. Moro moro. Tuossa on teille kynät, siinä on mun YouTube. Säkään toi oikein TikTokin, että... Joo, juu ja saat kynät. Mulla on jo, mutta mä sain toisen. Mut toi on kirjoitusvirheellä oleva keräilypainos. Aha, ja heitetään punainen. Joo, no mulla on niitä jos jonkin värisiä, niin... No niin, kyllä, kyllä, ei mitään. Minkälaisella laitteella sä nyt sit... Tuolla Volvolla. Joo, no sit näin mä... Kahteri TikTokissa. Joo. Toi on isän sitten auto, toi 24, toi Nissan Sany, joka on... Joo. Toi se, liekki. Samaa tiimiä ollaan, että... Joo. Sille ja Iisalmesta lähetty tänne. Niin, ja katso, että kumpi istuu kuskin paikalla, kun lähette täällä, vai onko molemmat peräkonttinsa pötköttelemään? Nimenomaan, joo. Oikee meininki. Mitenkä tää nyt menee, että jospa se kestäis enemmän kuin Malmilla, se kesti jonkun, mitäköhän, eka serässä hyyty jo ja joo. Hävis veto silloin, että nyt se on automaatti, että sillä ei kytäis kytkiä. Oikein. Se on vähän aina. Oikein. Sulla meni matka hyvin tänne. Joo, ei mitään, ihan loistavasti meni. Meidän piti Askolassa olla, mutta tuli vähän muuttujia, niin tultiin, päästiin sitten tänne. Niin, niin, niin aivan. Että tossa Turengissaan me ollaan Hämeenlinnan kupeessa. Niin, niin, kyllä. Sä olit Hämeenlinnassahan, niinku, silloin mä muistan, että silloin olit niinku ekan kerran, mitä mä muistan. Juu, joo, siitä on parikymmentä vuotta, kun sitä ennen oli. Oot varmaan, joo. Kyllä. Se on tuli niin, siellä Hämeenlinnassa, oli ladalla, jonka mä sitten tuolla Malmilla. No niin oli. Joo, se oli joo. Kyllä, kunnon ienet. Mutta minä lähden eteenpäin, niin katsellaan. Täällä on kyllä hienoja pelejä. Peleissä jonkinlaisia. Tää on Kotkan kiinteistöpalvelu. Tää on hienoa näillä ollut. Oli viimekin jo. Morjes, morjes. Täällä ja papan auto on siinä. Moro, moro. Täällä on hienoja pelejä niin paljon. Ei olekaan muuta kuin hienoja pelejä. Oh. Ja sitten kato, nää kiinnostaa, kun itellä on kemsuni. Niin... Ja ollut samanlainen just tämmönen puolipitkä hytillinen itellä. Vai laatupanosta. No joo, mulla on justi sevyä GMC ja sitten Lada ja Mersu, ne monimerkkiharrasta. Joo, täällä on kyllä mukavaa väkeä täällä, kun ne auttaa kaikki on toisia varikolla. Ja... Sitten. Täällä on juhannuskoivukki jo valmiina. Hienoa. Täällä on jo valmiina niinku tuossa lähtöön rinki, niin mä pääsen täältä pyörittyään. Täällä on semmonen nuori tyttö katolla, kun kattoo tonne yhteen. Se oli hyvin kiinni. Joo. Ja kannattaa käydä näitä
katsomassa. Niinku peikkaan kun kerran käyn, niin tykästyt yleensä. Ja jokkiskisat on toinen, mikä on meillä. Ja nyt pitää noita riftingikisoja käydä. Ainakin yksi Chicago riftingi katsomassa, jos ei muutakin. Niin, Nikonkaan justiin kun se järkkää sen, niin oli justiin siitä kaikennäköistä puhetta. Ja se on tehnyt oikein invapaikat sinne. Ja tännekin on, niin jos on vammainen ja on avustaja, niin avustaa tietenkin ilmatteeksi, että he kunnioittaa siitä. Moro! Pääsit oikein videolle. Ei haittaa. Sä löysit Reija. Löysin, joo. Juttelinkin muutaman sanan. Okei, ei mitään, niin mä menen sinne Reijalle, niin katsotaanko. Niin. Nyt on rata kasteltu, ettei nopeudet nouse liikaa. Ja kohta alkaa. Siinä vielä alkujuonut. Niin. Meillä on päätuomari täällä. 29 juuri mainostettu, auto voittanut, arvottu kuski. Hasse ajaa Ponteolla ja Hasse on 35-vuotias. Joo, siellä on nyt tää tuttu Volvo ja siellä on iso kattoluukku, pääsee sieltä sitten pois kyydistä. Numerolla 28, 36-vuotias Teme Keppi, Hutta Motors, autolla 262 ja Kausalasta. Numerolla 60, Raittu, hän on 36-vuotias kuljettaja Raitanen Racing Teamista, Toyota Corolla ja Kokenäeltä. Numerolla 84, 31-vuotias Kassu, Hutta Motors, Original Hutta ja Pääksystä. Numerolla 13, kisan nuorin kuljettaja, hän on 15-vuotias Kitti Pallo Junior, jonka isä on kokenut, eli hän on toisen puolen romurallikuski ja Pakan A Racing Escort-autollaan ja Orimattilasta. Numerolla 34, 38-vuotias kuljettaja Crazy James Citronella ja täältä paikallisia kuskia Lahdesta. Numerolla 35, 30-vuotias kuskia, joka ajaa ensimmäistä kisaansa. Kuten Kittipallo, tämä äskeinen numero 13, myös tämä numerolla 35 perkaaja ajaa ekaa kisaansa. Autollaan Helvetin Hoppeli ja hänkin on paikallisia, eli täältä Lahdesta. Ensimmäisiä kisoja on ajavat tässä siis numerolla 13, 15-vuotias. Ja nyt te tulee sitten pyöräkoneet tuohon kaukalon portille, estää, ettei ne tuu sieltä läpi. Ja kohta se alkaa. 29, tämä Hasse, 35-vuotias kuljettaja. Ole valmiita ottamaan ensimmäisen alkuajan.
tehdä. Thank you.
ja katsotaan niin kauan kuka on erän voittaja ja kuka liikkuu viimeisenä. Neljäkin on mennyt hyvin kasaan, mistä oli alun näkyisiin näin puolin juttelemaan. Okei, kyllä hyviä. Siinä oli tämmönen arvontautin osaaja. Heti huolto ilman ajanvarausta. Ja täällä on paljon kyllä väkeä katsomassa ympäriinsä. Kattelee ne. Onnea sulle välieriin. Tuohon arvonta lipukkeet, mä käyn ne hakemaan rouvalta ja palautan ne tähän. Erittäin upea suoritus. Takan A-Racing autolan Escort.
prosenttia Orimattilasta on tämä hurja pää. No niin, siinä oli sitten osa ykkösen tässä ja mä teen osa kakkosen, ettei tuu liian pitkiä. Niin kiitoksia, että katsoit videon, eikä mitään muuta kuin muistakaa pitää itsestänne ja toisistanne erittäin hyvää huolta ja häistä ei kiusta. Moikka moi!